Nyt tehdään tyrnivanilja smoothie tällä OBH Nordican kätevällä Smoothie Twister blenderillä. Laitetaan tänne ihan aluksi vähän maitoa ja sitten jogurttia. Tällä kertaa mulla on tässä vaniljajogurttia, mutta voisi käyttää muitakin makujogurtteja tai sitten esimerkiksi turkkilaista jogurttia. Lopuksi laitetaan vielä ihan maustamatonta maitorahkaa. Saadaan oikein kunnon proteiinipommi tästä smoothista. Sen jälkeen lisätään meidän ihanat tyrnimarjat, suomalaista superruokaa, kun on C-vitamiinipommi, noin desin verran ja sinne joukkoon vaan. Noin. Ja tyrnit on sen verran kirpeitä, että pikkusen makeutetaan ja tällä kertaa juoksevalla hunajalla. Sitten laitetaan omenasosetta, makeuttamatonta, eli ihan tällainen vauvan ruoka. Koko purkki. Ja ihan vihoviimeisenä vielä vähän cashew-pähkinöitä. Myös pekaanipähkinät sopis hyvin. Tai sitten esimerkiksi auringonkukan siemenet. Ja jos tyrnismoothista haluaisi nyt kokonaan maidottoman, niin yksi aika kätevä tapa on laittaa porkkanamehua. Se toimii tyrnin kanssa ihanasti. Pieni twisti kaardemummasta loppuun joukkoon. Kansi pullon päälle. Ja pullo sinne kunnolla kiinni koneeseen. Näin kätevästi se kävi. Irrotetaan tämä kansi ja vaihdetaan meille tähän korkki päälle. Toki voisi halutessaan kaataa samoin tein laseihin ja nauttia välittömästi, mutta tällainen proteiinipommi on aika kiva myös palautusjuomana. Voi esimerkiksi harkita ottavansa salikassiin mukaan.